paistoi ja mä lauloin. Sitten alkoi lässytys. Mä tein kaiken mitä ne pyysi, se oli pelkkää paskaa. Onhan näitä nähty. Toisen päivän iltana tuli eteen totuuden hetki. Hikeä lensi 15 litraa ja välillä palelsin, että pallit huurtu. Kärsikää saatana, mä ajattelin. Oikeiden rikollisten sijaan ihan tavallisia ihmisiä haettiin tosta vaan kotoa tai töistä keskellä päivää ja heitettiin ilman oikeudenkäyntiä kaappiin jostain ikivanhoista marisetka-jutuista. Cause I'm special and you're not, motherfucker. Se on perseestä, kirjaimellisesti. Vitut mä mitkään jengiin kuulu. En mä oo koskaan ollut edes vankilassa. Valtion pitää säästää fyrkkaa, että voidaan maksaa kaikki perkeleen kriisiaput ja terapeutit heti jos grillijuhlissa sataa ja tötteröhatto kastuu. Sen verran pitää meidän kasvavasta nuorisosta löytyä yritystä, että näytetään kuka on isäntä talossa. Jätetään se liimaimppaaminen vähän vähemmällä ja pistetään paikat kuntoon. Siitä vaan vääntään koodia tai kebabia ja bisnestä pystyy. Ei voi olla oikein, että Koskala Jussin isoisän isä ja isoisä ja isä on raivanneet suolle pitkänä peltoa, että saatais lapsille leipää. Ja sitten tulee joku EU-kusipää Brysselistä ja sanoo, että vitut mä sun paskapellos mitään tehdä. Vedä pakettiin vaan. Jussin pitäis vissiin ottaa kuokka kauniiseen käteen ja mennä kyselee jatsia ja lohirullia. Eli pitäkää turpanne kiinni! Älkää kyselkö ikinä mitään ja tehkää aina niinku käsketään! Tekopellemasennusta. Sellaista elämän pitää olla. Koittakaa nyt saatanan liito-oravat tajuta, että me ei keinuta ihan tavallisessa pihakeinussa. Taiteilijaeläkkeitä myönnetään kaiken maailman savikukon pyörittäjille ja runorustaajille, joiden kippoja ja kirjoja on nähnyt ehkä 5 ihmistä. On ihan yhtä rankkaa treenata joka päivä 25 vuotta huipputasolla urheilua, kun puhallella vähän lavalla nuotteja paskatorveen tai sutia paskeri silmillä kännissä pillunkuvia tauluun. Se on hirveetä tajuta lopullisesti, että matsit on otettu ja laulut laulettu. Himos ei odota kuin läjä paskasia kalsareita ja lappu pöydällä. Siinä otetaan miestä mittaa, kun yksinään istuu laskupinon kanssa ja miettii hirveässä darrassa, että miten perkeleessä tähän oikein päädyttiin. Viina virtaa ja laulu soi, mut hommat ei etene. Tutustutaan johonkin, eli käytännössä huoria jazzklubeihin. Ja jotta kaikki olisi mahdollisimman vittumaista ja vaikeaa, yrittäminenkin on Suomessa varmuuden vuoksi täysin kriminalisoitu. Suomessa saa rahaa mihin tahansa kulttuuripaskaan niin paljon kuin vaan kehtaa pyytää. Kun Helsinki oli olevinaan joku helvetin kulttuuripääkaupunki, niin kaikki kaupungin 30-kiloiset rengasnenäiset mustapaitaiset rasvaletit järjesti joka päivä meidän rahoilla kaiken maailman perseformansseja ja munaheilutustanssiesityksiä, joissa kävi kaikissa ne samat 10 ihmistä, eli niiden kaverit. Eli pitäkää turpanne kiinni! Älkää kyselkö ikinä mitään ja tehkää ainoa nyt kun käsketään!
Aatekallidaama vetää 2 litraa pirtua ja ämpärillisen pillereitä ja rupee näkee näkyjä ja lyö mua lapiolla päähän ja leikkaa multa mattoveitteellä munat irti, niin kyllä se sattuu niin vitusti. On vitu helppo olla humaani ja avarakatseinen, kun kovinta mitä joutuu elämässä kokeen on se, kun lähikaupasta ei saakaan just sitä oikeeta homejuustoa chileläisen punaviinin kanssa. Silmä silmästä, hammas hampaasta ja markka markasta saatana. Vedetään rasvat pintaan ja kastellaan pari tuntia nurmikkoa jäätelötikku suussa uimastadionilla. Tuo fiilistä, niin on fiilistä. Vipit vittuun vaan. Aineita pitää käyttää pitkään ja systemaattisesti ennen kuin niistä on mitään hyötyä. 1+1 on edelleen 2. Sitä ei muuta mitkään testamenttirunot eikä ruikutukset. Väitellä saa ja mielipiteitä saa esittää. Kukaan ei ole mitään ja kaikki on jotain. Dali on maalari, paljon saari. Jokainen päivä on tuomiopäivä. Jokainen päivä on tuomiopäivä. Jokainen